moi. Hallituksen puoliväliriihi kesti yli viikon. Mistä oli kyse? Kepuryhmän puheenjohtaja Antti Kurvinen, mukava ja rehellinen mies, kertoi Iltalehdessä, että Marinin hallituksesta on syntynyt mielikuva, että se on vihervasemmistohallitus, joka tekee vasemmistopolitiikkaa ja Kepu on siellä apupuolueena. Tämä mielikuva piti nyt muuttaa. Niinpä Kepu riihen alla ja aikanakin pullisteli, Ollaan kuulemma kirstuvartioita, edustetaan kuulemma niitä veronmaksajia, jotka on huolissaan velkaantumisesta, vaaditaan velkarallin loppumista ja vastuullista talouspolitiikkaa. No, miten sitten kävi? Hei Kepu, missä on kehyksiin palaaminen vuonna 2022? Ylitystä noin miljardi. Missä on kehyksiin palaaminen vuonna 2023? Ylitystä puoli miljardia. Missä on velkaantumisen jarruttaminen tai edes hidastaminen? Missä on paikallisen sopimisen edistäminen, missä on ansiosinaisen työttömyysturvan porrastaminen tai muut tehokkaat julkista taloutta vahvistavat työllisyyspäätökset. Kehyksistä sivuminen sanoen, kun niitä on perusteltu sillä näitä ylityksiä, että kun tulee uusia välttämättömiä menoja. Kehyksen idea, koko kehys, tämän kuvion idea on juuri se, että kun tulee uusia menoja, jotka halutaan priorisoida korkealle, niin sitten pitäisi säästää jostain muualta mutta sehän ei tälle viher-vasemmisto-porukalle käy. Kepu siis pullisteli, lopputulos on lässähdys. Riittääkö tämä kepun äänestäjille, se jää kyllä nähtäväksi. No, jos on selittämistä kepulla, niin on kyllä kokoomuksellakin. Mehän päätettiin äänestää tyhjää tässä EUn elpymisrahastossa. Miksi? No, me ei haluta äänestää puolesta, koska tämä vie EUta väärään suuntaan, siis yhteisen velan suuntaan, ja koska tämä on Suomen kannalta huonosti neuvoteltu. Mutta me ei haluta äänestää myöskään vastaan, koska se aiheuttaisi Euroopan unionissa aikamoisen taloudellisen ja poliittisen kriisitilanteen, ja se heikentäisi EUn toimintakykyä, EUn yhtenäisyyttä, ja varmasti heikentäisi myös myötätuntoa Suomea kohtaan. Kuitenkin EUn joltinenkin toimintakyky ja uskottavuus on Suomelle hyvin tärkeätä ihan maamme turvallisuuden kannalta. Me ollaan Venäjän naapuri, mutta me ei kuuluta NATOon, vaikka pitäisi. Näin ollen se poliittinen tuki, mitä me voidaan meidän turvallisuudelle saada Euroopan unionilta, se on tärkeätä. Ja Euroopan unionin toimintakyky ja uskottavuus myös tässä suhteessa on Suomelle ja suomalaisille meidän turvallisuuden kannalta tärkeätä. Tiedän että tyhjän äänestämistä voi hyvin arvostella, mutta näillä perusteilla ei voi tuolla puolesta, ei voi tuolla vastaan, niin tähän kuitenkin päädyttiin. Kaikesta huolimatta, oikein hyvää vappua aivan kaikille. Moi!